No mut kerro, miten siis täällä meinas muutamat teatterit lyödä hynttyyyn yhteen ja ostaa Tuntemattoman sotilaan oman filmikopian? Joo, tällöin kun Rauni Molperi teki siitä omaa elokuvaansa 80-luvun puolivälissä, niin meillähän tietysti oli kaikilla siitä sellaisia odotuksia, että se nyt varmasti kerää elokuvateatterissa vähintään 1 miljoona katsojaa. Ja sekin oli tiedossa, että nämä meidän teatterit ja paikkakunnat on sen verran pieniä, jotta me ei saa sitä normaali levityskanavaa pitkin ensiltä kopioita muuta kuin näihin lähimpiin kaupunkiin, eli Seinäjoella ja Vaasaan. Ja ruvettiin sitten miettimään, että kun se on vielä joulun alla ja siinä on paljon pyhiä, niin ihmiset varmasti menee uuden hienon elokuvan katsomaan lähimpään kaupunkiin, ne eivät malta odottaa. Ja sitten tulikin syksyllä sellainen tieto, jotta teatterin omistajat voi ostaa siitä oman kopion ja näyttää sitä silloin ensi-iltana. Ja me istuttiin sitten saman pöydän ympärille Kauhava, Kauhajoki, Kurikka, Jurva ja Ylistaro. Ja puhuttiin, että jos me ostaisimme siitä omat kopiot, niin silloin voitaisiin aloittaa se ainakin osa teatterista itsenäisyyspäivänä ja kaikkikin kerkiä sen sitten jo jouluun mennessä näyttää. Ja siinä sitten kun asiaa pohdittiin ja mietittiin, niin tultiin siihen tulokseen, että ostetaan 2 kopioa, 10 000 markkaa per kopio. Ja arvoottiin siinä sitten saman tien ne 2 teatteria, jotka aloittaa itsenäisyyspäivänä, näyttää sitä viikon. Ja sitten se menisi 2 seuraavalle teatterille, ne näyttäisi viikon, menisi seuraavalle teatterille, sitten se kiertäisi sillä lailla niin kauan kuin nyt katsojia riittää. Uskottiin, että se voisi tehdä useammankin kierroksen. Ja siitä tehtiin oikein kirjallinen sopimus. Luvattiin, että se maksetahan sitten se 20 000 niin sellaisessa suhteessa, kuinka nämä teatterit saa siihen myytyjä lippuja, jotta jos joku teatteri saa myytyä paljon lippuja, niin se maksaa tietysti suhteessa sitten enemmän kuin muut. Ja sillä lailla uskottiin, että ihmiset ei menisi kaikki näihin Seinäjoen ja naapurin, Seinäjoen ja Vaasan ensiltapaikkoon. Kalervo Nieminen oli silloin kinostolla töissä ja hänen kanssa oli sitten etukäteen jo puhuttu, että sellainen mahdollisuus on. Ja niin mä hänelle sitten soitin ja Kalervo sanoi, että joo, kyllä te 2 kopioa saatte ja siihen on vielä hyvin aikaa, että ei mitään hätää. Sitten hän soitti kumminkin muutaman päivän päästä ja sanoi, että kopiot kyllä teille myydään, mutta nyt siinä on sellainen asia tullut eteen, että kun Rauni Molper on yhtenä tuottajana, niin hän lähtee siitä, jotta ne 2 teatteria, jotka aloittaa silloin itsenäisyyspäivänä, näyttää sitä elokuvaa niin monta viikkoa, kun hän sanoo. Ja sitten vasta voidaan vaihtaa, jotta ei voida tehdä tällä lailla, että teatterit itse päättäisi ne vaihdot. Ja Kalervo sanoo sitten, jotta hän kyllä suosittelisi, että ostaisi 2 kopiota, jos siihen tällainen ehto tulee, jotta se voi jumiutua niihin ensimmäisiin paikkoihin niin pitkäksi aikaa, jotta kun sitä on heillä kumminkin normaalikopioitakin aika lailla, että hän uskoo, jotta Pohjanmaan teatterit saisi sen tammikuun aikana sitten ohjelmistoonsa. Näin siinä sitten käytiin, jotta se meidän suunnitelma ei sillä lailla onnistunut, mutta tammikuulla näytettiin kaikki näitä kinoston omia kopioita ja aivan tyytyväinen siihen menestykseen täytyy olla. Meilläkin siinä oli yli 800 katsojaa. Ihmisillä tietysti tästä Molperin elokuvasta on erilaisia mielipiteitä ja käsityksiä, varsinkin kaikki vertaa sitä siihen Ervin Laineen. Mutta sinänsä aivan hieno kokemus.